Hän on jo aivan rauhallinen. Olisi tätä. En minä sitä voi ottaa. Lappalainen Anna. Kabaree-tanssia. Äiti antanut pois 15 sijaiskotia. Ihmettelen vain, miten puhuttelette ylempiänne. Minä olen prinsessa. Äitini on Skotlannin kuningas ja isäni keisari Vilhelm II. Skotlannin kuningas on mies. Juu, mutta meidän potilaat tekee työtä. Niskaammankin yrittivät laittaa. Noinkin kaunis on tänne joutunut. Tulinkin pyytämään teitä hovineidokseni. Prinsessa hoitaa asiaa, köyhien asiaa. Ottakas pieni hetki. Tässähän se prinsessan sekkivihko onkin. Miksei hänen annettaisi olla prinsessa? Kylältä tulee viestejä siitä, kuinka hän piristää ihmisiä. Sitä paitsi hän on onnellisempi kuin yksikään koko henkilökunnasta. Uusia teknisiä hoitomuotoja pitää ottaa vanhojen rinnalle. Malaria-plasmamodeja 6 millilitraa. Koita kestää. No mitä kuuluu, Anna Lappalainen? Prinsessa. Teeskenteleekö se? Pitääkö se meitä pilkkaa? Matka Nobel-palkittuun lobotomia-maailmaan alkaa. Mitä täällä tapahtuu? Pelkäätkö, että tämä prinsessa tuo esiin sun oman pienuutesi?